Mitä meillä on nyt syytä pelätä, että me lietsotaan vihaa ja heikennetään Eurooppaa sisältäpäin sen sijaan, että me löydettäisiin aitoja ratkaisuja niihin ongelmiin, mitä ihan aidosti on? No mitä ne ratkaisut sitten olisivat? No esimerkiksi kun puhutaan siitä, että jos on semmoinen turvapaikanhakija, joka on päätetty palauttaa, joka tapauksessa palautetaan, niin totta kai sekin pitää, siis sekä inhimillisesti, mutta totta kai se pitää silloin toteuttaa ne päätökset. Sitten jos me toteutetaan, että johonkin ei voi palauttaa, niin sitten esimerkiksi mun mielestä olisi järkevää, että annetaan näiden ihmisten tehdä töitä. Että tässä juuri nähdään se, kuinka vasemmistolla ei ole olemassa todellisia ratkaisuja maahanmuuttopolitiikan vastuullisempaan suuntaan. Se, että tässä sanotaan, että jos ihminen on laittomasti maassa ja lähtömaa ei suostu ottamaan vastaan, niin ei sitä palauteta, vaan mieluummin, että hän alkaa tekemään tällä töitä. Mutta koko meidän kansainvälinen järjestelmä perustuu siihen, että kukaan ei saa tulla laittomasti maahan tai pysyä laittomasti maassa ilman lupaa. Ja näin ollen meidän täytyy lähteä hakemaan tällaisia ratkaisuja, mitä Suomi on nyt tehnyt. Eli esimerkiksi Somalian suhteen me laitettiin maaohjelmat kehitysavun osalta kiinni tehostaaksemme niitä palautuksia Somalian osalta Somaliaan, ja myöskin sisäministeri Rantanen vieraili Somaliassa tehostamassa näitä. No Trump esimerkiksi Amerikassa niin Kolumbian suhteen lähti uhkailemaan myöskin maan hallintoa erilaisilla tulleilla ja pakotteilla, jos he eivät ota vastaan laittomasti maassa oleskelevia kolumbialaisia. Meidän pitää lopettaa olemasta eurooppalaisena ja muutenkin länsimaissa tämmöisiä niin kuin lapasia tämän ongelman edessä, jos maat eivät suostu ottamaan omia kansalaisia vastaan.